tästä aivan kohta. Ja Jukkakin pääsee kohta ääneen tulosruudussa ja ainakin jalkapalloa. Kyllä, kerrotaan mikä on tällä hetkellä Veikkausliigan kuumin joukkue ja luonnollisesti miksi, emme sitä tässä vielä paljasta. Ja sitten kerrotaan yhden ensi kaudella NHL lähtevän suomalaispelurin tarina. Se on vähän poikkeuksellinen. Junnuaikoina ei oltu aina sen ykkösjoukkueen messissä niin sanotusti. Etkä varmaan sitäkään paljasta, en, vaan paljasta pitää katsoa tuossa. Vähän haiskahtaa Espoolta kumpikin, mutta ei siitä sen enempää. Lopuksi mennään vielä pienelle kalareissulle. Kyllä vaan. Tapahtumapaikka on Kotka ja kalastaja liikkuu reippaasti uimalla. Tässä se tulee. Lämpimässä rantavedessä takaviistosta voimakkain vedoin kohti toisen kalastajan vedettä. Ja sitten perämoottorin vierestä reippaalla syöksyllä suoraan Juha Päivisen saaliin kimppuun, aiven suuhun ja saman tien takaisin mereen. Sama toistui 5 kertaa, kunnes Päivisen kalat loppuivat kokonaan. Yleensä minkki ei päästä ihmistä lähelleen, mutta tässä tapauksessa mukavuuden halu voitti arkuuden ja poikaset saivat hyvän kala-aterian. Hieno tarina. Huomenna se hakee ne torilta varmaan. Sulonen varas. Kerrankin. Tästä jatkaa Sulonen Jukka. Jukka, mutta sitä ennen vielä säät. Näkemiin. Näkemiin.